Ja oikein hyvää huomenta ja tervetuloa osaan 10 tästä Pussihullun päiväkirjasta. Pitkä aika on kulunut edellisestä päivityksestä. Tässä on ollut kaiken näköistä muuta siviilielämässä. Mutta on tässä kyllä ehtinyt aikaankin saada, että osa syynä on myöskin se, että ei ole ollut kaikelta rakentamiselta niin paljon aikaa tehdä videoita. Mutta käydään tänään taas läpi ihan huolella, että mitä kaikkea täällä on tapahtunut. Sanoin jo viimeksi siinä yksivuotispäivityksessä, että katastukseen ollaan lähdössä. No siellä käytiin ja melkein puhtaat paperit tuli, että muutama väliä pusla löytyi tuolta ripustuksista. Ne on korjattu ja pussi on taas ajokunnossa. Eli niin kuin kävi varmaan jo ilmi, niin ovetkin on taas toiminnassa. Ei niissä mitään kauhean ihmeellistä ollut. Jos aloitetaan perinteisesti taas tästä keulalta. Nyt on vihdoin saatu tänne se puhelinteline. Eli se on tuossa noin. Ja ei siihen mitään 3D-printtausta tarvinnut. Mä laitoin muoviliimalla sen kiinni tuohon peitelevyyn, jossa on ollut nappulat alun perin. Eli siitä on otettu vaan napit pois ja siihen on liimattu kiinni tuo tellinki. Imukuppi siitä piti pienellä väkivallalla irrotella, mutta se nyt ei ollut kauhean kummonen temppu. Pysyypä nyt puhelin ainakin sitten siinä, missä pitäisi. Sitten täällä keulalla alkaisi olla verhoilut valmiit. Eli nämä on kauttaaltaan päällystetty tuommoisella kaiutin kankaalla nämä kaikki katto ja seinät. Et kun tuohon kun laittaa oven ja listat, niin tämä on sillä selvä. Toki tuohon pitää tuohon eteen vielä rakentaa porras. Se on paljon mukavampi, kun pääsee sisällekin. Mutta noin muuten, niin tämä osasto on tosi hyvällä mallilla. Siirrytään sitten vähän tonne sisemmälle. Mennään vaikka ylhäältä alas. Eli katto on kauttaaltaan nytten valkolakaatulla 6-paneelilla päällystetty. Se oli aika helppo sinne naputella. Naulapyssyllä laitoin. Saa luvan pysyä. Toki listat puuttuu katostakin, mutta niin ne puuttuu kaikkialta. Ja sitten täällä lattiassa, tästä se näkyy parhaiten, eli täällä on nämä lämmönjakolevyt pohjalla. Niiden päällä on putket. Tosta vielä vähän irvistää tuo putkista ja tarvitsee pikkusen entrata, mutta kyllä se siitä paikalleen asettuu. Tossa on portaat. Ja sieltä näkyy myöskin sitten tuonne portaan alle jää ilmausventtiili. Eli nämä on samaa piiriä, tämä eteinen ja sitten tämä olohuoneen puoli. Ja tuon oma piirinsä tuo kylpyhuone tuolla takana. Et sinne tulee jakotukista sitten erilliset putket. Ja sitten täällä asuintilan puolella täällä on ehitty jo laittaa myöskin vinyylilankut tuohon ton lattialämmityksen päälle. Eli siellä on myöskin laitettu nuo lämmönjakolevyt ensin, sitten putket niihin. Ja sitten ladottu tuo vinyylilankku. Se on kätevä systeemi sille, että kun tuon Tykrokin päälle voi tehdä suoraan lattian. Ja sitten tuo vinyylilankku sisältää itsessään askeläänieristeen, niin siihen ei tarvinnut laittaa mitään väliä. Imuroi vaan hyväksi, katso, että sinne ei jää kauheasti kiviä tai muuta väliä. Sitten tuo vinyylilankku on vielä aika kiitollista työstää, että jos tekee suoria leikkauksia, niin siihen riittää mattoveitsi. Ja sitten ne, mihin ei riitä mattoveitsi, niin ne pystyy sitten tekemään pistosahalla kohtuullisen helposti. Sitten jos mennään keittiöön vähän tuonne vasemmalle laijalle, niin täällä on sitten vinyylin lisäksi myöskin osa lattiasta päällystetty vanerilla. Se johtuu ihan siitä, että kun tähän tulee keittiökalusteet ja tuon vinyylilattian päälle ei saisi laittaa mitään painavaa, koska sen tarvitsee päästä elämään, niin sitten tuossa on vaneria, joka on ihan samalla tavalla kuin tuo vinyylikin, se on vaan kiinnitetty siihen sen lämmönjakolevyn päälle ja noitten päälle sitten tulee keittiökalusteet. Ne on tilattu. Suunnitelma näyttää tältä. Ja
niiden pitäisi tässä pari viikon sisään sitten ilmestyä. Niin niitäkin voi sitten alkaa jo asentaa. Tässä ei ole mitään, mikä sitä estäisi. Nämä mustat tässä on kylppärin ovenkarmit. Ne odottaa sitä, että mä saan avustajan niiden asentamiseen, koska se, varsinkin se ovi itsessään on aika painava. Niin se tarvitsee enemmän käsiä kuin mitä mulla on itselläni tarjota. Ja sitten täällä on liesituuletin. Sen punnertaminen paikalleen yksin oli jo ihan oma operaationsa, mutta siellä se on. Tuohon tulee sitten koteloinnit siinä vaiheessa, kun keittiökalusteita asennetaan. Mä luulen, että jonkinnäköistä hyllyä tulee vielä tuohon liesituulettimen oikealle puolelle. Mutta se on vielä mietinnässä, että minkälaista. Sitten täällä on tapahtunut vähän uutta. Eli kun lattialämpöputket on vejetty tuonne vinyylin alle, niin sitten tähän on tehty jakotukit niille. Tuosta on tuo yksi putki vielä kytkemättä jakotukkiinsa, mutta sekin on kohta työn alla. Ja näistähän voi äkkinäinen päätellä, että putkiasentaja on löytynyt. Me on hänen kanssaan nyt tehty tässä muutamanakin päivänä vähän hommia, vedetty putkia noiden suojaputkien sisälle ja mietitty näiden asennuksia. Mutta niin kuin näkyy, niin lattialämmöt on käytännössä kytketty. Tuosta ne lähtee ruumaan sitten sitä varten, että sieltä tulee sitä lämmintä nestettä kiertään tänne lattiaan. Katsotaan tuolla ruumassa käyvässä sitten, siellä on kans jotain uutta. Mutta tästä siirrytään sitten tuonne kylppäriin. Niin, kylppäriin on kauhean vaikea saada hyvää valoa. Tuo valkoinen seinä heijastaa ja palaa puhki heti. Ja sitten toisaalta, jos tuohon laittaa kovin piiloon tuon valon, niin sitten tulee pimiä. Mutta täällä tämä lattia on tehty periaatteessa ihan samalla tavalla kuin tuolla olohuoneen puolellakin. Tässä piti tehdä vähän korotuksia lattiaan tuossa kuvassa näkyvän viemäriputken takia. Eli mä halusin sen kokonaan lattiapinnan alapuolelle piiloon. Mutta sitten kun ne korotukset oli tehty, niin ne lämmönjakolevyt ja ne putket sai siihen paikalleen. Ja sitten sen päälle tuli taas vinyylilankkua samalla tavalla kuin olohuoneessakin. Ja tältä se sitten näyttää tuolla suojapahvien alla. Ja sitten jos mennään katsomaan tuota märkätilaa, siellä on tapahtunut ehkä kaikista suurin muutos. Eli tämä on aloitettu nyt sitten sillä, että kun tuolla on ollut ne lattialämmityslevyt, niin sitten niiden päälle mä oon tehnyt tämän lattiavalun. Kiilto Floor Heat DF muistaakseni oli se materiaali, mitä siihen tuli. Ja sillä yritin saada tuohon aikaan sen verran kaatoja, että vesi huilaa oikeaan paikkaan. Sen jälkeen, katsotaan löydänkö mä valokuvia, joo. Sieltä löytyy vesieristeet, eli tämä tulppalevy itsessään on veden eristävää, niin siihen ei tarvitse erikseen laittaa enää. Mutta kaikki nurkat, saumat ja totta kai tuo lattia piti veden eristää kokonaan. Sitten siihen on laitettu laatat ja laattojen päälle saumat. Ja siinäpä se näkyykin jo sitten, siellä on suihkusekoittajakin jo valmiina, kun putkiasentaja tulee käymään muutaman päivän päästä, niin se meinasi, että hän laittaa senkin tuonne saman tien paikalleen. Sitten jos katsotaan tätä vähän toisesta suunnasta, niin tästä käy ilmi se, että tässä tulee pieniä ongelmia, jos laittaa suihkun tuohon ulkoseinälle, koska tuo kallistuu tuolta sisälle päin tuolta ylälaidastaan. Ja vaikka kuin laittaa suihkutangon ihan tota vasten, niin siitä tulee niin matala, että edes tämmöinen hobitti ei ihan kunnolla mahu sinne alle. Niin mulla on sitten suunnitelma semmoinen, että mä laitan suihkutangon ihan kokonaan tolle toiselle seinälle. Ja sitten se on vähän eri paikassa kuin hana, mutta se on ehkä pienempi paha kuin se, että sen alle meneminen ärsyttää joka kerta, koska siellä on liian vähän tilaa. Ja täällä on sama juttu kuin asuintiloissa, eli täälläkin on tota valkolakattua kuusipaneelia, tuo katto.
siihen kun laittaa listat, niin sitä kehtaa sanoa sitten valmiiksi. Ja sitten liukuoven sijaan, niin tähän tulee ihan perinteinen avattava saunan ovi. Siitä tulee valtavan leveä, mutta se tarkoittaa myös toista suunnasta sitä, että sinne pääsee paremmin valoa, koska ainoa valasin koko kylppärissä on tuolla keskellä kattoa. Niin kyllä siitä sisälle mahtuu, vaikkei se ehkä ihan 90 astetta aukeakaan. Ja sitten on vielä makuuhuone. Täällä on semmoinen tilanne, että kovin paljon muuta ei ole tehty. Mutta tää on nyt tää takaovi laitettu kokonaan umpeen. Ja tässä on nyt semmoinen työvaihe, että tää pitää vielä höyrysulku tehdä tohon valmiiksi. Ja sen jälkeen tätä voi alkaa levyttää. Niiden levyjen laittamisen kanssa pitää sitten olla tarkkana, koska tuohonhan on tehty valmiiksi ne väliseinän levyt tuohon viereiselle seinälle, niin se pitää tuoda sisälle se väliseinän levy, että voi sovittaa nämä tälle seinälle tulevat levyt kohdalle. Sitten tuonne ylälaitaan mä oon ajatellut, että mä laitan sinne valmis kaapit, että niistä tulee semmoiset yläkaapit sängyn jalkopään yläpuolelle, että sinne saa sitten tavaraa säilöön. Ja sitten semmoisena viime hetken lisäyksenä tarkkasilmäisimmät huomaa, että täällä on todella hienosti vedetty melkein putkessa sähköjohto. Se tulee täältä toisen puolen seinältä ihan tuolta alhaalta. Eli tuo oli lähin paikka, mihin tulee 230 volttia. Tuo nurkka. Ja sitten sieltä lähtee jatkojohto, se menee tuon 12 voltin rasian läpi semmosennaan, varmasti tosi laillinen ja toivottu kytkentä. Ja sitten se menee tuolta yläkautta oven yli samassa putkessa, kun mistä tulee 12 volttia niille seinävaloille. Ja sitten se jatkaa tuonne seuraavaan putkeen, joka menee tuolta runkopalkin läpi. Ja sitten tuolta alhaalta se tulee tuohon seinälle. Ja tässä on molempiin suuntiin rasiat. Ja mennään katsomaan tuolta ulkopuolelta, miltä se näyttää siellä. Näin. Eli tuohon tulee sähköä siinä vaiheessa, kun bussi on valmis. Tuohon tarkoittaa tässä tapauksessa tätä tilaa, kun takaoven avaa. Takaoven kun avaa, niin paitsi että sieltä tulee pistorasia tuohon, niin tänne alle sitten jää aika reilusti tilaa, niin tänne on tarkoitus laittaa jonkinnäköinen grillin tyyppinen ratkaisu silleen, että sitten kun parkkeeraa johonkin, niin ei tarvitse muuta kuin avata ovi ja vetää grilli ulos ja siinä on sitten valmista laittaa makkarat tulille. Ja sitten otetaan semmoinen pikavilkaisu myöskin tänne ruumaan. Eli täällä on putkimies tehnyt jo ihmeitä. Hän saa sitten itse selittää, että mitä kaikkea on tehnyt siinä vaiheessa, kun tämä on valmis. Siellä on kytkentöjä vielä tekemättä, mutta näyttää hyvin ammattimaiselta, kun siellä on monta putkea menossa eri suuntaan. Tuossa on lattialla sitten hienosti täysin turvallisessa paikassa se kylppärin ovi. Ton pidemmälle en sitä yksin saanut kulkemaan ja mä oon kerran tommosen karkastusta lasista tehdy oven onnistunut hajottaa. Se ampuu niin pieniksi palasiksi niin helposti, että mieluummin annan sen olla tossa niin kauan, että mulla on kantoapua. Siinä alkaa olla nyt olennaisimmat tältä hetkeltä. Edistystä tapahtuu koko aika. Mutta vieläkin se vaatii aika paljon työtä ennen kuin tästä saa kokonaan ajokelpoisen. Kiitoksia jälleen kerran katsomisesta. Muistakaa tilata kanava, koska päivitykset saattaa olla harvassa ja sitten unohtuu nähdä seuraavat, niin siitä alhaalta löytyy nappi, että tilaa. Mä koitan jatkossa tehdä pikkusen tiiviimmin päivityksiä ja
Sitten niin kuin olen luvannut, niin on tulossa myöskin sellainen, missä kerrotaan millaista bussilla on ajaa. Niin siihenkin on suunnitelmat jo valmiina. Kyllä se sieltä tulee, kunhan saadaan aiemmat kuvaustekniset ongelmat ratkottua. Nähdään ensi kerralla. Heippa!